Tänään on 17. päivä huhtikuuta vuonna 1999. Ei ole tullut hetkeen puteutua mitään tähän, mutta nyt mä voin sen verran kertoa, että Kari lähti New Yorkiin tänä aamusta ja tulee kai seuraavana pyhänä takaisin. Ei täällä nyt ole mitään se eriskummallista tapahtuu. Julia on tuolla messulla, siellä on noilla Porin eläinsuojelijoilla joku myyntipöytä. Ja se on kestää pari päivää, tämän ja huomisen päivän kai ne messu. Mulla on tuo kurkku taas niin käheä, kun mä olen noita pulvereita vetänyt naamaani ja hengittänyt sisälleni tota liksotiiripulveria ja sitten tota atroventtia. Kun tuo lääkäri määräs Ratalinnassa, mä oon siellä niinku hoidos tarkkaa tavana. Menen taas toukokuussa. Taas tutkimuksiin. Ja muuten toukokuun 5. päivä mä lähden kuntoutukseen kans sinne Satalinnaan, että saa nähdä millainen paikka se on. Mä oon käynyt jo aikaisemmin Ikaalisissa, olin pari viikkoa joskus ja vuosia takaisin, ja 1993 mä olin Ruissalossa pari viikkoa. Ja nyt sitten tänä vuonna mä pääsin tonne Harjavaltaan. Tässä on nähdä millainen paikka sen yrittää olla. Pari viikkoa sielläkin sitten ollaan. No en mä muuta, mutta tuo keuhkojuttu on jo semmonen, että se tahtoo ahdistaa jotain hengitystä ja muuta, ja tuo täytyy nyt vakituisesti sitten käyttää. Mulla on 2 pilleriä joka päivä. Toinen on kortisonia ja toinen on jotakin nuelin prebottia, mitä se on, joka on niinku tuo helpottaa tota hengenahdistusta. Semmosia pillereitä tässä nyt sit on syöty. En tiedä, ei oo tullut mökilläkään lähdettyä tässä. Onkohan siellä nyt vielä kuraa ja luntakin maas vissiin, että. Mutta tuo, kai sielläkin täytyy jo mulla ja päästä käydä ainakin verijohdot aukaisemassa ja muut. Ruokkuomassa ja siivoamassa paikkoja, jos jaksaa. Kun ei noista karista oo eikä muistakaan siivoamaan oikein mitään. Niin ne on kaikki mun harteillani ne hommat ollut. Mutta ei tätä oikein jaksa semmosia kauheasti tehdä enää. Mut tuo noin. Saa nyt nähdä, millaiset ilmakin tässä tulee. Kari oli ja leikattavana olkapäästä, sitä saa vähän toista kuukautta takaisin, mitä se oli. Siinä oli se jänne katkenut tuolta. Se mikä niinku olkapäässä on kiinni, semmonen joku jänne, niin tuo. Se vedettiin nyt kai takaisin sinne ja neulottiin kiinni sinne olkapäähän. Ja se on nyt kantanut semmoista helkkarinmoista säkkiäkin tuossa vattas päällä, että se käsi tuo ei pääsis alaspäin eikä tuo kovin lähelle kylkeet. Se paranisi sieltä kunnolle. Mut se heitti ne kyllä kaikki pois, kun se lähti tuonne Amerikkaan. Kai se oli jo sen verran parantunut sitten tuonne, että
eikä tuo uskaltaa olla ilman niitä. Jotakin Kari sanoi, että 6 viikkoa täytyy pitää ensin niitä tuo noin säkkiä ja kyynärpää tukea. Sitten vasta pikkuhiljaa ruveta treenaamaan sitä, mutta en tiedä, kyllä se vaihtoi renkaakin jo siihen siniseen autoon, siihen Granaraan yksin, että mä tiedän, kai se kävi sitten jollakin tavalla pelaa jo. Ja Julialla on kans sitä yhtä ja toista sairautta. Välillä on silmät, kun sulla on niin heikko se toinenkin silmä, että toisella se ei näe vissiin mitään. Ja kun se paremmin silmä rupeaa tulehtumaan, niin sit se on ihan ihmeessä. Nyt se tuo säiden silmän kuntoon, mutta sitten on taas vatsavaivoja ja kaikkia muita kipuja. Tällä kertaakin se on jossakin lääkityksessä sitten alapäästä. Mä en tiedä, puhuu ne jotakin hiivasienestä vai mistä perhänästä ne puhuu. Joku semmonen se on vissiin. Ja sit se oli tutkimus sitä kurkustas, kun se yhtäkkiä siellä lyö joku lihas tuolla kurkus. Sillä se ei saa mitään iähtyä. Se on ihan kummallinen tauti, kun lääkärit ei ole löytänyt yhtään mitään sieltä. Ei minkään näköistä. Nytkin se oli kuvauksissa ja tutkimuksissa. Ja just siinä, kun se soitti sinne, kun käskettiin soittaa ja kysyä, niin lääkäri sanoi, että ei ole mitään löytynyt. Ei mitään löydä sieltä. Ja onkohan se jonkunnäköinen semmoinen kummallinen tahdosta riippumaton refleksi tai mikä pirure sitten on, kun lyö sen kurkun tukkoon yhtäkkiä. Et se ei uskalla niellä mitään pillereitä eikä muutakaan ja saa syödä hyvin varovasti, ettei vaan mitään. Kun se yhtäkkiä pamahtaa päälle semmoinen lihas siellä ja sitten se kyökkii tuossa monta tuntia. No jo ihmeellinen juttu sekin. Muuten Kari sai viime vuonna, siis vuonna 1988, puhuttua tuon Teemun kesätöihin tuonne Outokummulle. Ja se sai ollakin siellä melkein jouluun asti. Mutta sitten kun on vähän semmoista taantumaa, niin tuossa teollisuudessa, metalliteollisuudessa ja joka paikassakin, niin sieltä vähennettiin heti sitten pois, että ne oli vaan jo kesätöissäkin kyllä se Teemu, mutta no ajatteli Kari, että jos se saisi olla siellä pitempään, mutta kyllä ne kaikki sieltä pistettiin pois jouluksi. Mutta nyt sitten kävi niin mukavasti, että tuo, sinne otettiin 2 uutta työntekijää sinne valssiin ja tuo Teemu on niistä nyt sitten toinen. Se on nyt ollut joku, onko se nyt viikonpäivät ollut siellä ja se on helkkari mukavaa, että saisi nyt olla sitten ainakin syksyyn asti tai jouluun asti, niin tuo, jos joutuu pois Outokummulta, ettei saa vakinaista paikkaa, niin pääsisi ainakin siihen tuo noin työttömyyskorvauspiiriin, Metalliliiton työttömyyskorvaukselle. Se olisi huomattavasti isompi kuin tuo mikään tuommoinen valtion korvaus. Mutta olisi kyllä kaikista parasta, että se saisi nyt jäädä sinne. Kun tässä nyt pitäisi Outokummukin ruveta tekemään tai saa tehdäkin jo niitä uusia eurokolikoita. Eurokolikoita sanoja.
Ja outo, kun mullakin pitäisi tulla suuret tilaukset, siitä, rahasta, niin tuo, kyllä silloin tarvitaan, mä luulen, lisää työvoimaa ja Teemu on niissä hommissa, että se voi, saada jatkaa siellä hyvässä lykyisessä, vaan tuo nyt menee läpi tuo metallirahojen tekeminen sillä lailla, kun se pitäisi mennä. Olisi ainakin, että ei tarvitse ruveta vetelehtimään tuolla pitkin nurkkia työttömänä. Se ei ole koskaan hyvä semmoinen juttu. Ja toivotaan parasta. Ja Kari sanoi, että ne muuten tykkää Teemusta, että se tekee hyvin työsi ja tuo on ahkera, että tuo se on, ne pitää tommosen mielellä, se ei ne ensimmäiseksi sitä pois potkaise sitten, jos sekin paikka tulee. Ja Teemu on kyllä semmonen jämtti kaveri, että kyllä se varmaan ja oppii herkästi, että tommoset nuoret, ne on niin hyviä oppimaan kaikkia, ja jos vaan haluaa oppia. Ja Teemulla on kova halu kyllä jäädä sinne Outokummulle, kun hänen äiti, se Leena yritti viime suvena, että se olisi johonkin mihin helkkarin lähihoitajakurssille tai mihin piru se olisi mennyt, niin mä en ole Teemulle täällä jumalauta vaan semmoiseen mene, jos vaan Outokummulle pääsee, että se on kuin Lotta voitto, kun pääsee Outokummulle töihin. Sieltä ei herkästi potkita sitten pois, kun vakituisen työpaikan saa. Että tuo, se on Porin paras työnantaja tällä kertaa. Minäkin siellä oli 25 vuotta ja minun isäukkoni oli lähes parikymmentä vuotta ja sitten tuo velipoika Osmo oli siellä 40 vuotta. Ja, että kyllä siellä niin kuin sitä meidän porukkaa on ollut ennen Teemuakin. Ja on. Niin, ja Karille tuli kans 25 vuotta täyteen, no justiin. Se sai sen 25-vuotis prenikan, vaikkei hän sinne päässykään, kun se olkapää oli leikattu ja silloin ne säkit tuossa mahan päällä. Mutta siellä lähetettiin ne kyllä. Teemu, kun ne toi vissiin ne paperit ja prenikat. Ja Kari sai semmoset samanlaiset kuin mäkin sain tuo noin, silloin kun mä 25-vuotis juhlis oli. Niin tuo sai semmosen pienemmän merkin kyllä, mutta Karinakin saa vaan vielä semmosen isommankin, mikä pistetään sitten frakin tuo noin rinnukseen, kun oikein juhlatuulella on ja tuo menee johonkin isoihin juhliin, presidentin linnaa tai johonkin, niin sitten se pistetään rintaa se isompi. Siinä oli oikein joku rättikin roikku siitä, joku satana sinivalkoinen vai mikä se on, punainen. Niin, tänään on nyt se 25. päivä helmikuuta ja vuosiluvukin on sitten jo vaihtunut vielä toiselle tuhannelle. Se on jo peräti 2000. Ja tuo mä nyt vähän jatkan tähän, kun tuo siinä näkyy olevan jotakin musiikkia ja mitä siinä tuossa nauhalla, mitä sä lopun, niin mä tuon verran tähän päälle nyt vähän jotakin juttua siitä. Mä kerron kyllä tuo kaikki tuon Julian sairauden ja story, mulla on siihen ihan toinen kasetti ja nauha, niin mä juttelen ne siihen sitten paremmalla ajalla ja koitan muistella ne kaikki episodit, mitä siinä sitten tapahtui siinä aikana. Siinä oli siinä paljon kaiken näköistä, että ei ne yhtäkkiä tule mieleenkään. Mutta joka tapauksessa mä koitan ne sitten pistää nauhalle, kun mä tästä selkeän. Kun siitä on nyt sitten niin paljon kuin 12 päivää, kun Julia kuoli, kun se oli 13.
13. helmikuuta. Ja mä olen itse ollut varsin tässä nyt taas tuo noin hoidossa. Me käytiin Karin kanssa justiin viime keskiviikkoa, niin käytiin Satalinnassa. Mä pyysin Karia kyytimies, kun hän osaa hallittaa tuo auto paremmin kuin minä, kun mun on tahtanut unohtua se, kun Julia tahtoi itse ajaa, ei se päästänyt mua rattiin juuri koskaan. Niin tuo. Kyllä mä sillä niin jo ajellut olen taas monessa päivässä, mutta tuo noin, niin Kari sen hoitaa paremmin ne jutut ja osaa paremmin paikkoihin kuin minä. Ja tuo, siellä Satalinnassa mä sitten oli taas keuhkokuvauksessa ja verikokeissa ja puhalluskokeissa ja tuo kaiken näköistä muuta koetta siinä sitten pidettiin. Ja sitten kun mä menin sinne lääkärin vastaanotolle, niin siellä oli Viitakoski nyt tällä kertaa lääkärinä. Ja se tuo noin, niin oli vähän huolestunut. Sanoi, että nämä röntgenkuvat on huonontunut. Ei ne oikein lupa ole hyvä. No mikä ne sitten on. Ja siellä on sydänkin laajentunut, sanoi. Minä täytyy nyt kirjoittaa jotakin tableteita nyt siihen syvänlaajennukseenkin. Ja on kuulenko, mä nyt sitten varmaan säännöllisesti syön niitä tabletteja ja muita mitä se nyt on tuo. Niin, siitä atroventtia ja iksotiireja ja kortisonitableteita, niitä se erikoisesti sanoi, että olenko mä niitä ottanut. Mä sanoin, että kyllä mä niitä olen, mutta kyllä se nyt on jäänyt kyllä vähän sillä, että ei sitä kyllä ihan joka päivä ole tullut otettua oikein mitään. Tämä on mennyt niin sekaisin koko mun elämäni nyt taas vähäksi aikaa. No juu, mutta nyt täytyy ruveta ottamaan kaikkia lääkkeitä, jos meinaatte vielä mitään kuntoa yllä. Että tuo, mä kerroin sitten, että mulla oli kauhea flunssa tässä pari viikkoa takaisin. Tuli se A-virus oikein ja se olikin kaamea. Jumalauta, mä olin niinku juovuksissa siitä kuumeesta. Niinku. En ollut pysynyt pystyssä millään. Se oli lähellä 40 uutti kuume. Soitin Karille ja Kari käräsi mut tonne terveyskeskukseen. Ja siihen lääkäri sitten löi Lepanakoolia ja mitä muita, ei yskän lääkettä ja sanoi ei muuta kuin petille voi ja juorakuumaa ja vielä muuta, että tableteita sitten tarpeeksi. Kyllä siitä ohi menee ja menihän se ei se kauan kauan kestänytkään, muutama päivä sitten kun se pahempi kuuri meni ohitte, pahempi tauti. Mä kerroin sitten Viitakoskelle tuo Satalina, että mulla oli niin perhana paha flunssakin tässä, että oli se A-virus riehu oikein pahimman päälle, niin sanoi, jaa, no siinä on jo ainakin yksi tekijä. Sitten, mikä siihen sydämeen on varmaan voinut vaikuttaa, että se on isontunut. Ja sitten mä kerroin hänelle, että vaimo kuoli 10 päivää takaisin. Niin sitten se sanoi, no jaa, ja siinä on sitten toinen juttu, sanoi, että vaikkei sitä monikaan usko, mutta se iskee kyllä sydämeen sekin juttu aika pahasti monella ihmisellä ja varsinkin vanhemmalla, että sekin on varmasti vaikuttanut sinne pumppuun. Että tuo noin, koittakaa nyt vaan yrittää käyttää niitä lääkkeitä ja syödä täytyy kunnolla ja Ennen lääkkeiden ottamista täytyy jotakin ruokaa syödä, puuruota jotakin, että ei niitä saa ottaa tyhjää vattaa. Ja niin aina kaiken näköistä tämmöistä. Mä olen yrittänyt sitä noudattaa taas sitä ja se tekee nyt tuo sitten täällä tuo kurkku ihan tukos melkein. Mä pulverit on semmoista perhanaa, että
ne menee tuonne äänihuuliin vissiin jollakin tavalla. Viinauskin sanoi, että se on ainakin tuo fliksotiirin jälkeen, kun sitä imasee, niin sen jälkeen täytyisi kurlata monta kertaa puhtaaksi kurkkuja. Muuta on se jäänyt tekemättä valla, että ei se ihme ole, että on ääni mennyt sitten tommoseksi. Mutta ei tällä nimittäin sitten enempää. Että täytyy nyt koettaa mennä vaan päivä kerralla sitten eteenpäin. Ei se siitä nyt sitten parane. Mä täällä sen päivästä sekamelskaa, niin olko mä oikein oikein siivoamaan kaiken mitään. Ja sitä täytyisi kaikki nuo Julian paperit ja kaikki kerran läpi ja viedä ne mökille ja polttaa kaikki, missä on jotakin nimiä. Että se pysyy ja semmosia ruveta säästämään tässä missään, kun ei tiedä kuinka sä itsekään enää elää. Ja tuo... Sitten täytyy yrittää hiukan siivoilla pikkuhiljaa, vaikka Viitakoski sanoi, että ei mitään rasituksia liikkuja. Antakaa se pumpu huilata rauhassa. Rauhassa, että vaan rauhallisesti teette sit mitä teette. Ei mitään turhanpäiväistä hosumista eikä pinnistämistä. Kari tuos kävi äsken, kävi kaupassa, toi mullakin vähän sapuskaa ja sanoi lähtevän saunaan ja viidenteen osaan ja sitten se lähtee nyt yhä millaisen oli huomenna lauantai, niin huomenna kun ne nyt lähtee sitten sinne Viipuriin. Se on semmoinen kimppareisu, joku autolla, linja-autolla, ne menee sitten porukka. Porukka menee sinne Viipuriin käymään, osia kuulemma saa halvalla ostaa jotakin elektroniikkaa ja mitä se höpinää se oli. Ei kestä kuin vuorokauden se reisu, että ne tulee kai sieltä pyhäyönä sitten tai maanantavasta yöllä takaisin, että tuo. Pitää olla sitten jo maanantaina poristaa. Kun tässä täytyy noita hautausjuttuja nyt sitten, siinä on ihan yksi setviminen. Kaiken maailman byrokratiaa ja peliä sekin jo. Mä olen soitellut ympäri jo Oriveret ja kaikki saamarin seurakunnat ja papit ja sairaalan osastot, että saisi kuolintodistuksia ja kaiken näköistä. Mä olen tottunut tommoseen meininkiin. Julia, ne hoisi aina kaikki tommoset, niin mulla on vähän niin kuin puulla päähän lyöty, että mihin mä milloinkin taas. Mihin taas tarvitsisi soittaa ja mitä mun tarvitsisi taas kysyä joltakin. Joo, mutta kyllä se nyt tähän asti on selvinnyt hautaustoimistosta. Ne soitti Rantasen hautaustoimistosta, kun me annettiin sille sen hoidon sitten, että se hoitaa nämä kaikki. Kukkaset ja arkut ja uurnat ja muut semmoiset. Ne soitti sieltä tänään ja pyysi sitä hautaa, kun lupaa todistusta, kun täytyy olla semmoinen todistus ennen kuin sitä uskalletaan haudata vettä. Että ei elävänä haudata vissiin. Joo, ja tuo. Mä sanoin, että me tuodaan aina. Tässä sovittiin Karjoissa, me tuodaan maanantaina tai tiistaina, me tuodaan ne kaikki semmoset paperit ja todistukset, mitä siellä sitten tarvitaan, ja viedään tuo Julian kuva tuosta, kun se on siellä sitten, kun me pidetään semmonen pieni kahvitilaisuus siellä hautausmaalla on semmonen pieni kahvi on tapana, niin me pidetään se siellä sitten semmonen pieni kahvitilaisuus, ketä sinne sitten tuleekin, kai näitä omaisia tulee, en mä oo kelleen ilmatellut mitään muuta kuin Osmolle ja Airille ja Helmille ja näille omille sukulaisille. Et tuskin sillä kovin montaa tulee, mutta tulkoon sitten ketä tulee. Me pidetään se kahvitilaisuus siellä ja tuo noin. Niin. Sen jälkeen sitten tuo, kun Julia on tuo noin, siellä siunattu siellä kappelissa ja
kukkalaitteet laitettu arkun päällä ja kaikki muu tapahtuu siellä kappelissa. Sen takia, että Julia tuhkataan. Me sovittiin sen Julian kanssa jo aikaa. Me kuuluttiin 10 vuotta jo siihen krematoriyhdistykseenkin. Ja me oltiin jo vapaa jäseniäkin siihen. Meillä tuli vapaa jäsenkortti krematoriyhdistykseen. Ja me sovittiin, että tuhkataan sitten toinen toisemme, kun se aika tulee. Ja se on nyt sitten käsillä Julian kohdalta se. Ja sitten kun se on tuhkattu, se tuhkataan 7. päivä maaliskuuta. Niin sitten kun se tuo on tuhkattu, niin se me haetaan se uurna lauantaina 11. päivä maaliskuuta ja ajellaan oriverellä ja kun Julia halusi nimenomaan, että hänen täytyy päästä äitis viereen sinne Oriveren hautausmaaliin. Siitä minä pidän kiinni siitä toivomuksesta. Ja mä soittelin Oriveren seurakuntaa ja siellä sitten sanottiin, että pappi soittaa teille sitten hetken kuluttua ja siis Oriveren pappi, että jos siellä sitten pidetään joku pieni semmoinen muistotilaisuus siinä, kun se uurna lasketaan, että ei minkään kirkkoon sisälle mene eikä mitään semmoista, mutta että saisi siihenkin sitten papin, mä ajattelin, kun minä en niistä papeista välitä, eikä tarvitse ikänä tulla mun auralleni, mutta tuo Juliana oli vähän semmoinen herkkä ihminen, niin ja hän kuului kerran tuohon luterilaiseen seurakuntaan, niin mä sitten soitin sinne ja pappi soitti mulle eilen takaa ja se oli naispastori. Sanoi, juu, kyllä hän tulee mielellään, että tuo sovitaanko on näin, että 13.30 sitten lauantaina Oriveren hautausmaalla, kun hänellä on siinä muitakin siunausjuttuja ja semmosia, että eihän ehdi ennen, mutta silloin sitten voidaan niin kuin tehdä se muistotilaisuus. Ja me sovittiin niin ja sitten mä soitin Lealle tuonne Helsinkiin ja Lea sanoi tulevas sieltä Sepon kanssa. Seppo asui jossakin, mä en tiedä oliko se Kankasalla vai mitä siellä. Seppälän Seppo. Ja Lea sanoi, hän tulee kumminkin miehes kanssa ja tuo Seppo tulee sieltä vissiin vaimaskaan, en mä tiedä sitä, ketä sieltä tulee. Mutta joka tavalla sitten mä soitin Tellervolle. Tellervolle Ruoverelle. Muistelin, että Oriveri, mutta sehän asuu Ruoverellä. Mies kai, sillä on 4 poikaa ja yksi niistä on kai Espanjassa olemassa oikein. Tuohan on Tellervo, sanoi kyllä hän sieltä kans tulee Heikin kanssa. Kun Heikkisen miehen nimi, että tämmöistä. Minulla on kyllä tarkoitus ollut siellä sitten enää pitää mitään semmoisia kahvijuttuja muuta kuin, että jos siellä keskustassa niin on joku hotelli tai kahvilla, niin mä pyydän sinne niitä sitten, jotka haluaa tulla, niin pistän siellä sitten kahvit. Että tämmöinen ohjaama tässä sitten olisi niinku käsillä, että saa nähdä, kuinka tämä nyt sitten tästä menee. Toivon ainakin, että se menisi nyt äkkiä läpi, että pääsisi tästäkin touhusta. Kyllä se täytyy rehellisesti sanoa, että kyllä se kirpasi tuo Julialle, vaikka mä sen hyvin tiesin jo monta kuukautta, kun mä sitä hoisin tuossa ja kannoin ja vein vessaan ja takaisin ja puin ja pesin. Vaihdoin laastareita ja yritin syöttää, kun ei se paljon syönytkään enää. Mutta kyllä se ihan järjissään oli vielä Julia täällä kotona. Mitä nyt hän unohti tietysti määrättyjä asioita, mutta kumminkin. Kyllä me pärjättiin aika hyvin se yli 5 kuukautta, niin 5,5 kuukautta.
pärjättiin, mutta sitten se tuli niin vaikeaksi, että se ei tuntenut oikein minuakaan enää ja rupesi torjumaan mua ja räjäämään sellaiseksi. Ja niin sai semmoisia raivokohtauksia. Niin mun sai jo soittaa sitten tuonne kotisairaalaan, kun sieltä kävi kotisairaalasta, kävi hoitajia kyllä täällä joka päivä melkein. Ja sanoin, että nyt mä en kyllä pärjää enää sen kanssa, se ei tottele mua yhtään. Mä en saa se enää tekemään mitään, mutta kun se huutaa apua. Niin sanoi juu, ei siitä ole mikään muuta kuin viedä kaupunkisairaalaan. Niinhän se sitten vietti kaupunkisairaalaan 25. päivä ensimmäistä se vietiin sinne ja 2000 siis. Ja mä kävin joka päivä sitä pari kertaa katsomassa siellä, niin joskus se oli niinku tunteminaankin, mutta joskus ei. Ja Kari ja Karin pojat kävi kumpikin siellä katsomassa sitä melkein joka päivä. Ja kyllä se on sama tunteva, ainakin Tuomo ja Teemunkin ja minunkin. Ja otti kaulastakin välillä ja sanoi, kyllä hän tuntee.